Jääkiekon nuorena ja kaverit rupes pelaamaan sitä ja sitä kautta sitä ajaudun itsekin mukaan ja koin, että se on kiva. Varmaan olisin niin sanotusti normityön parissa jollain alalla, että en osaa tarkemmin sanoa. Joo, liikunta, sitten jos tommoset lukuaineista, niin ehkä historia. Uusi tulokas Sähälä Salonen, aika juttu riittosa ainakin. Jaa, tyttöystävälle varmaan. Laiskuus kotona. Syksy, silloin alkaa kiekkokausi ja kalastus on parhaimmillaan. Mahdollisimman monipuolisesti pienenä mun mielestä ainakin, että se palvelee sit sitä lajia, minkä pari haluaa lähteä enemmän sitten. The Wolf of Wall Street on aika hyvä elokuva.